tavanomaiselle sprinklerille on eri filosofia kuin HiFogilla. HiFogilla on niin kuin suppress the fire, eli puristetaan ja sammutetaan, kun taas perinteinen sprinkleri, että se kastelee ympäristön, jotta se palo ei leviä. Mariofihan aloitti vuonna 1985 ja HiFogan aloitettiin vuonna 1991. Se tuli tästä Scandinavian Starin onnettomuudesta, mikä oli matkustajalaiva, joka palo. Niin sen jälkeen IMO, eli International Maritime Organization, pisti vaatimuksen, että matkustajalaivat yli, oliko se 37 matkustajaa, niin pitää sprinklata. Ja se sitten teki hikappia näille olemassa oleville laivoille ja rakenteilla oleville laivoille, koska ne ei oltu suunniteltu sitä painon. Me haluttiin pieni pisara, niin me lähdettiin liikkeelle siitä, että me hommattiin olemassa olevia suuttimia. Hyvin nopeasti todettiin, että se ei toimi. Et nyt ollaan niin kuin sen edessä, että meidän pitää kehittää omaa. Palotestit näytti hyvin nopeasti, että millainen se pitää olla. Ja sitten kun suuttimet parani, niin myöskin etäisyys kasvoi koko aika. Ja se tietysti teki sen, että asennuskustannus laski ja myyntihinta. Jos me ajatellaan vesisumu, niin hyvin pitkälti se sammutus perustuu kaasuun, eli höyryyn. Eli se pieni pisara höyrystyy ja kasvaa 1700-kertaiseksi, ja se tukahduttaa sen palon. Jos verrataan tavalliseen sprinkleriin ja vesisumuun, niin siinä on se ero, että tavallinen sprinkleri pyrkii kastelemaan kaiken ympäri, että se palo ei kasva. Mä luulen, että se oli niin kuin, sanotaan monella, joka on paloalan koulutuksen kanssa, niin ei ole saanut sellaista ymmärrystä, mitä palossa oikeasti tapahtuu. Et kun siellä seisoo sen liekin vieressä ja ihmettelee, että miksi perkelestä toi ei sammu. Seeing is believing, niin kuin sanotaan. Siitä se lähti liikkeelle.